Nyt on 2.12. Ja ihan himmeet bilee. Ja tässä synttärisankari antaa kommentti. Lää. Ja Simo voi kommentoida lisää. No ei mulla tästä oikein muuta. Missä me ollaan? Vagatorissa. Täällä on koiria, täällä on lehmiä, täällä on ihmislehmiä ja ihmissonneja. Ei kai sitten muuta. Tänään piti tehdä kaikkea, mutta ei tehty mitään niistä, mitä piti. Että miksi pitäisi? Ei tehdä varmaan tänään mitään. Vai tehdäänkö me jotain? Kerkisin lopettaa. Tullaan nyt. Ei se kuvaa vieläkin sittenkin. Missä saadaan pois? Apua, panikki. Nyt tulee kaikki